Moi täältä sateisesta Lontoosta. Tänään mä ajattelin, että mä teen tämmösen pienen videon, missä mä näytän tai kuuntelutan teille ei-suomalaisen puhuvan suomea. Ja henkilö, joka sitä puhuu, ei halunnut naamaansa videolle, mutta ääni kuuluu. Ja se ääni, mikä kuuluu, niin se ei ole hänen oikea äänensä, eli sitä muokataan. Mutta tervetuloa siis tämän päivän videoon. Sanoja, jotka ovat vaikeita lausua kännissä. Yeah. Yeah. Sanoja, jotka ovat vaikeita lausua kännissä. Suuryritysrypäs. Kulttuuriministeriö. Brigadin kenraali. Yeah. Karnevaali kanavaani. Okay, next. Keskuskauppakamari. Okay, next. Wait, you. Sanoja. Mm-hmm. This one. Mm-hmm. Special. Uh-huh. Specialisti psykologi. Specialisti psykologi. Objektiviteettiperiaate. Next. Mm-hmm. Okay, next. Konstitutionalismi. Yeah. Konstitutionalismi. Yeah. Porfiri Grandioso. Next. Transcendental filosofia. Yeah. Wait, and this one, A. A, kiitos. En halua seksia. No, thank, I don't want sex. Next. A, anel, vina minule. Next. No, drunk. Ikava kila, e, el tip. Piani. I'm so sorry, you are not my type. Mm-hmm. Il ta con stapelli antexi ai ottomani. Aereo. I don't know. Pitch up. Next. Ei, ei. En mina osa Laula. No, I don't can singing. Huh? Good job. Tässä siis kuulitte, kun henkilö, joka ei ole suomalainen, puhuu lauseita tai sanoo lauseita suomeksi. Ja mua siis naurattaa ihan koko ajan aina, kun mä katson koska se on vaan niin hauska. Mitä mieltä te olitte tästä videosta? Pistäkää kommentti alas. Tykkäkää, jos oli hyvä ja jos haluatte lisää näitä, niin ehdottomasti mä teen näitä lisää erilaisten ihmisten kanssa. Täällä Lontoossa se on helppoa tehdä. Ja niin, eikä tässä näihin kuviin ja tunnelmiin. Me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!